No niin, mulla olikin tuossa näkyvissä vielä jo Drave-linkki, mutta se ei ikävä kyllä vielä ole alkanut se drafti. Tervetuloa seuraamaan Akateemista Lulen liikaa playoffeja. Mun nimi on Pepson, että mä oon täällä pitkästä aikaa kästäämässä, mutta mä oon tässä samalla myös opsaajana, niin jos tulee jotakin niin toi titlen kaltaisia juttuja, niin se johtuu tosiaan siitä. Tällä mun kaverina on kuitenkin Tepsi. Tervetuloa. Eilinen synttäripoika. Morjesta, morjesta. Nyt sitten bileet tosiaan paranee playoffien muodossa. Playoffit lähtee tässä pyörimään. Tämä on tämmöinen esiherkistely tai alkuherkistely playoff-tunnelmalle. Aika pikaisella tahdilla öhytyskemi ja Erkin kalakeru hups, pääsee tuonne Riftille. Ja tosiaan. Niin. Näin joku, että on kertaalle jo runkosarjassa toisen kohannut, että siellä silloin Erkin kalakerho otti 2-0 voito, mutta vähän eri rosteri siellä tällä kertaa näyttäisi olevan Riftille menossa. Joo, pikkasen eri kokoonpanolla ja mahdollisesti paremmilla takuilla liikenteessä nyt sitten. Se kuitenkin nähdään vasta sitten Riftin puolella, mutta joka tapauksessa saadaan nyt sitten playoffit ainakin käyntiin. Ja tosiaan ei haittaa, vaikka ensimmäisellä kierroksella häviäisikin, kun double eliminationia mennään, niin voi sitten sieltä lower bracketistäkin finaaliin kyllä päästä. Että kyllä. Että tässä niinku ei vielä niinku putoamisesta kamppailla, niin ei tarvitse ihan kaikkia kortteja vielä näyttää. Ei, mutta varmasti molemmat joukkueet haluaa voittaa. Että siellä tiedän kyllä, että tuolla öhytysgamingin puolella on pelaajia, jotka varmasti haluaa kostaa sen edellisen ottelun. Että siellä ei oltu ihan tyytyväisen välttämättä kaikkiin pikkeihin, mitä itse oltiin pelattu niissä peleissä. Ja vähän kuulemma muutenkin. Silloin saattoi olla edellisenä iltana nautittu vähän toimintaa parantavaa juomaa, niin se saattoi joidenkin pelaamista silloin haitata. Eihän Mut sitä joo. Ikinä toi häviäminen ihan hirveän hyvältä välttämättä maistu, niin kyllähän sitä ei aina täytyy sitten vähän kuitenkin jotain muuttaa mahdollisesti. Ja nyt sitten nähdään, että mitä siellä lähdetään muuttamaan, kun ollaan päästy draftin puolelle. Joo, heti alkuun saatetaan leesin pois, mitä Mario on heitä vasta aikaisemmin päässyt pelaamaan, niin nyt sitä ei anneta vaihtoehdoksi EKKlle. Ja sitten vielä mitä tähän EKK vastaa, Korki. Aika perus männi tornea vasta. Joo, siellä toi lähdetään toi jungleria ottaa pois siellä. Tai no Gravesin periaatteessa nyt ei ole tietenkään mikään jungle pikki suoranaisesti enää. Lähinnä midissä ja erityisesti topissa nyt saanut suosiota. Niin kyllä. Kyllähän sitä midissä ja junglessa edelleen pystyy pelaamaan, mutta taitaa topissa olla tällä hetkellä kaikkein pelatuin kyllä. Ja Viktor toinen bänni Erkiltä siellä lähdetään ottaa näitä Thornen signature-pikkejä suoraan ulos. Ja jos sieltä tulee Azir vielä, niin sitten on otettu kaikki kolme. Ei kuitenkaan, se annetaan vähän reseä tolle Hegu Renektonille, että ei tällä kertaa Crocsia pistä Riftille. Kyllä, se ehkä. Nämä on ehkä ne öyhytyksen eniten ulospaistavat pikit. Kuitenkin heidän first pickinsa on Xayah, joka on nyt tässä parissa päätöksessä saanut pikkusen buffeja. En vielä ihan tiedä, onko STR niin siellä MF ja Lucianin kanssa, mutta Naafeli olisi yksi kanssa näistä ihan todella voimakkaista, ja silleen Erkin kalakerho tähän Xayah vastaa saman tien. Joo, ei lähdetty kuitenkaan nyt sitä MFää tällä. Saa mennä bänneistä läpi ja ei tule pikatuksi. Ainakaan en usko ainakaan enää, että mäpää nähdään enää. Joo, ei varmaankaan, että sieltä Diego kakkospikkinä Erkin kalakerho, eli viedä se tonne oletettavasti jungleen ja rakaan yhdytykselle. Ja se Azir, mistä äsken mainitsit, niin sen nyt saa sitä torne pikata itsellensä. Ja siinä mielessä ihan hyvä early pick, että sen pystyy blindaamaan käytännössä mihin tahansa, mitä sieltä tulee. Toki on joitain heikkoja matchupeja, mutta suhteellisen safe pick. Ja Lulu Afelioksen kylkeen tästä ruvetaan kunnon hyperkärryä tonne botlanelle rakentamaan Erkin kalakerhon puolesta. Joo, kyllä toi Viekokin on ihan toimiva pikki tällä hetkellä tuohon. Kuitenkin se on semmoinen hyvä niin toi all-around jungleri siinä mielessä, että se on aina hyödyllinen suuri kuitenkin niinku. Kun Viego on vähän samankaltainen hahmo kuin Twitchi, että sä voit lyödä se aivan maan rakoon ja sitten tulee yksi teamfightti. Kyllä. Yksi teamfightti ja sen jälkeen se sai monta tappaa ja sen jälkeen se on takaisin pelissä ja se on ongelma. En muista, onko hirveän montaa striimipentaa tällä kaudella saatu, mutta ainakin kauden ensimmäinen penta, mitä nähtiin
striimissä ja muutenkin Allisteni oli Viegolla nimenomaan niin. Juuri tällainen peli, että oli vähän jäljessä ja sitten sai yhden täydellisen teamfightin vaihtelussa, niitä resettejä vaan tuli. Sieltä Joo. seuraavia bännejä aletaan näkemään Xin Zhao Erkin kalakerhon poistamana ja ei yhty sitten ottaa ton Annien pois. Joo, se on niinku melko selkeä, se on melko suoraviivainen champi, hyvä vastaus Aziri, ja nyt kun sitä Predator Annia on alkanut esiintyä aika paljon, niin siihen loppujen lopuksi on yllättävän vähän vastausta, kun Annia painaa Predatorin päälle ja vaan lähtee juokseen kohti, kun siinä on se alle minuutin cooldowni. Taitaa olla 45 sekuntia ennen kuin runekka vähentää. Niin siihen on loppujen lopuksi aika vähän vastauksia, mitä siihen voi tehdä, jos niin kuin Annia tulee stuni päällä niin Predatorilla kohti. Joo. Se on aina niin kuin känkkitretti. Käytännössä jos sä pystyt clearamaan veiviin ja astuva pimeyteen ja sä oot aina vaarallinen championi. Diana ja Fiora kuitenkin kaksi viimeistä bänneä, mitä tässä pelissä tullaan näkemään. Sitten Erkin kalakerholta soloana ja midiä ei tarvitsisi blindaa siellä aseri toisella puolella. Luxio ihan, Luxio sai yhden buffin ja sen jälkeen sitä alettiin pelaamaan, mutta nyt sitten kuitenkin mennään vähän niin toi perinteisemmällä control-makella. Ei vedetä artilleryä, otetaan kontrollia. Siinä on niin kuin hyvä lockdown ja siellä pystyy forceamaan Viego-känkki onnistuneeksi. Että niin kuin Viego ehtii aivan varmasti, jos maalaa Zahra Flash-ultaa, niin siihen tulee follow-upina. Aivan varmasti. Mm. Niin siinä pystyy Kyllä. ainakin midi koko ajan trettaamaan kutosen jälkeen sitä. Kamilleen hoverattiin, mutta otetaan Jacki kuitenkin. Tässä kohtaa nyt ei vielä pysty sanoa, että onko se topissa vai junglassa. Sen näkee 20 sekunnin sisällä. Jackikin on tainnut pikkasen nousta suosiossa. Ainakin tuntuu siltä, että sitä olisi hiukan enemmän. Nyt aletaan seasonin loppuun kohden. Joitain patcheja sitten tuli pieniä säkkibuffeja, jonka jälkeen hetkellisesti tuota top lane säkkiä pelattiin enemmän, mutta... Joo. Kyllä se Kamille sieltä kuitenkin tulee pois. Sitten. Joo. Kyllä. Ei ole topi säkki. Erittäin mielenkiintoisia pikkejä. Paljon divejä löytyy tuosta yhdytyksen kompista, että Aphelios ja Mazar niin... joutuu pelaamaan aika varovasti teamfighteissa. Tämä on semmoinen, niin kuin, vähän haisee semmoiselta kompilta, että tuota, tässä on niinku... Kun Jack ja Camille pystyy engageaamaan ja daivaamaan, mutta niin, ja Azir pystyy siihen seuraamaan Rakanin kanssa, mutta tämä saattaa olla vähän sellainen komppi, jossa niin Jack ja Camille syöksyy sisään ja Xai ja Rakan Azir tulee sitten niin eteenpäin vähän hitaammin, mutta kuitenkin tulee kyllä sieltä. Jaksi viimeinen pikki, toi oikein niin kuin, hyvä matchup Camilleen, pystyy Joo. käytännössä aina dotkeamaan se Camillen Trudamake lane facella. Ei niin kuin pitäisi Trudamake ikinä ottaa siitä sämpistä, niin pitäisi mennä ihan hyvin niin kuin Leini Jaksille. Kyllä. Ja siinä skalee kuitenkin myös erittäin hyvin leitti, ettei niin kuin millään tavalla sielläkään sitä peliä häviä Camillelle suoraan. Kyllä Camillella tietenkin silti damage enemmän on sokatuutia, on vaikea voittaa 3 sekunnin cooldownilla, mutta Jaksikin kyllä tekee aika paljon damagea, että niin kuin ei sekään niin kuin, se kohta, missä Camille kuitenkin outskalle ja Jaksi tapahtuu vastasia jossain 2-3 itemin jälkeen. Ja se on niin kuin, loppujen lopuksi aika pitkä aika, kun Jaksi kuitenkin pystyy ottaa käytännössä tradeja Camilleen kanssa milloin tahansa, kun Camille ei ole alhaalla siihen asti. Niin. Ehkä semmoinen pieni erotus näissä, että Jaksi tykkää enemmän viettää sidelanella aikaa. Toki Camillekin on hyvä split pusherina, mutta näistä kahdesta niin enemmän semmoinen teamfight-orientoituneempi vaihtoehto ehkäpä. Joo. Camille on niin kuin jo erittäin hyvä sidelanella, mutta sillä on parempi dive kuin Jaksilla. Kyllä. Jaksilla loppujen lopuksi niin kuin, joo, Lulu voi antaa movement speedin ja se voi hypätä sisään ja olla iso uhka. Mutta Camille niin kuin pystyy tekemään Jarvan ulti 2.0, josta Aphelios ei yksinkertaisesti pääse karkuun ja siihen tulee follow-upina sitten Jack ja Azir. Niin. No. Siihen voi olla hyvin vähän vastauksia sen jälkeen. Kyllähän se Lulu knokappi yhden niistä niin kuin divereista pystyy pysäyttämään, että niin kuin Jack koittaa hypätä sisään, niin Lulu ulti voi kansellaa se, mutta Jack voi vaan ultaa välittömästi siihen perään ja Azir tulee perässä. Niin se voi olla vaikea valinta, että Amazahar saattaa joutua teamfightissa ultaa ihan suoraan Camilleen siinä kohtaa, kun Camille hyppää sisään, ettei se pääse ultaamaan ollenkaan. Niin, se voi olla, että siellä Jack tai Camille on se ultitargetti, mitä ei välttämättä... Jos tulee jostain pelottavasta kulmasta ja teamfightissa
on vaan päätetty, että otetaan se Engage ja se onkin Jack, jonka kaikki pystyisi väistämään, niin ei ole kerta tai kaksi, että on nähnyt sen peloisen Maltzahrin ulttavan sen Jackin, joka lentää sinne backline, mitä voisi väistääkin jonkun verran. Jaksilla on aika vaikeaa itse päästä tuonne yhtyksen backline, kun katsoo siellä just, että tulee Rakanilta aika vahvaa piiliä Azirilla. Seinäkin sinne saatetaan. Tuskin käytetään piilitarkoitukseen, mutta jos muuten näyttää tiimi fightin vähän hyvin, niin... Olettaisin, että Azirin on helpompi päästä kuin Xayahiin, koska Rakan luultavasti pystyy... Koska Rakanilla on luontaisen synergian takia, se pääsee helpommin Xayahiin lähelle piilaamaan sitä, jos tulee hätä. Azir vähän vaikeampi. Toki Azirilla pystyy ylipäätänsä positionaamaan vähän kauemmas. Tää Jaxin varmaan paras funktio on olla vaan sidelaneillä tässä Kamilleen vastaan, koska sillä on just vähän vaikea pääsy noihin muihin tsemppeihin. Niin... Mielenkiintoista kyllä nähdä, että miten tässä lähdetään sitä pelaamaan, koska toi muutosta niin kuin Erkin kalakerhon niin kuin kompista on kyllä niin kuin ihan hyviä teamfightaamaan, että niin kuin siinä mielessä siinä on vähän tuosta teamfight-kompi alkua, mutta sitten kun siellä on se yksi sidelaneri, niin siellä ehkä enemmän haluttaisiin semmoista niin kuin disengagea, eikä välttämättä niin kuin suoranasti mennä hirveästi sisään, ja öyhötysgamingilla on tässä niin kuin erittäin forceva komppi, että jos pääsee eteen, niin he vetää 5v5. Koska niin kuin, jos toplanerina on aina hyvä sanoa tiimille, että menkää vaan vähän kauemmas, älkää niin kuin... Mutta niin kuin Jackie ja Camilleen vastaan ADC pitää olla siellä niin kuin yhtä tieriä torni alla niin kuin taempana, että se on turvassa. Et niin kuin, jos toi komppi toi gruppaa tier kakkoselle, niin Afeli on turvallisin paikka jossain siellä inhitorni lähettyvillä. Niin. Kyllä. Calibrumillakaan ei taida ihan sieltä käsin pysty clearaan veiviin. Joo, ei, että vaikka kuinkaan. Vaikka se välillä siltä tuntuu, mutta niin ei. Ei tule onnistumaan. Muutenkin tämä vähän ehkä kiljuu semmoista, että Erkin kalakerholla vaikka onkin hyviä teamfighteria, niin ehkä semmoinen skirmishia lähdetään ehkä mahdollisesti hakemaan early snowballia, dragoneita ja heraldeilta, mutta se vähän vaikea tuossa on nähdä, miten sitä lähtee 5-5 hakemaan tuohon yhdytyksen komppiin, ja nimenomaan se jaksi ehkä kannattaa vaan lyödä sinne sidelaneillä. Se kuitenkin nähdään tuossa noin reilun 1.5 minuutin päästä, miten tästä joukkueet lähtee rullailemaan eteenpäin. Siellä on jokseenkin mielenkiintoista kompia, että Jackia pikkuhiljaa nähty enemmän. Muuten aika tollanen öyhätyksen näköinen komppi siellä on. Ja toisakin puolella Irkin kalakerholla niin aika vahvaa botlane hyperkärryä ja piki isketty Jaxille, mikä on myös aika perus, mitä heiltä on itse tullut nähtyä. Joo. Ainakin silloin, mutta tämä versio heinän pelaajistosta on Riftillä. Joo. Kyllä tämä niin kuin on, kyllä tässä niin kuin ihan selkeä niin kuin vinko nyt loppujen lopuksi molemmilla tiimeillä, että Erkillä on se tässä selkeästi kyllä hakuna se, että ei tätä ehkä haluta viedä niin kuin ihan niihin 5 miehen teamfightteihin sitten kuitenkaan, koska kuitenkin niin kuin Maltzahar käytännössä no ei yksin tapa Azirja, ja Azir luultavasti ei yksin tapa Maltzaharia. Et siellä niin kuin on semmoinen handshakehtava control-make vastaan control-make-tilanne. Joo. Et se ehkä ennen level 6. Ainoastaan tapahtuu muutoksia. Niin, ehkä ennen level 6 Azirilla on se pressure Maltzaharia vastaan, mutta sitten 6 jälkeen, niin Maltzahar voi aina ottaa sitä Maltzahar-viekokänkkiä. Niin. Kyllä, että se... Azir todella nopeasti siitä räjähtää kyllä Viegon damagen kanssa, jos vaan astuu harhaa sillä lanalla. Joo, ja sitten kun siinä on myös se, että Viego voi vaan niinku bufferaa ultissa siinä kohtaa, kun Azir ultaa ei vaikuta yhtään, niin ei tarvi niinku ultaa edes liian aikaisen. Voiko ottaa ihan täyden ilon irti siitä execute damagesta. Niin kyllä. Sekin siinä niinku antaa aika paljon löysää, ja olettaisin ainakin, että niinku Lulu Afelioksen lane Xayah Rakani vastaan on ihan hyvä. Et niin kun... Joo. Se ei kuitenkaan niin early painottainen ei toi Xayah Rakan ole. Et moni ajattelee, että näillä on toistensa kanssa supersynergiat, että totta kai nää nyt minkä tahansa lanen ylirullaa. Ei oikeastaan. Et se Rakan ei ole niin vahva laneri ennen level 6. Et sä voit aina niin Aphelios Lululla niin päästä tosta laneesta läpi vaan. Joo. Kunhan siellä ei junglereita liikaa pyöri lanella. Mutta aletaan kuitenkin tosta.
Siellä on menossa. Jusu laittaa. 30 seconds until minions spawn. No, sulla on aika paljon tässä ajateltavaa muutenkin. Pitää käsitä ja opsata samaan aikaan, niin ihan ymmärrettävää tällainen pienoinen hajamielisyys tässä välissä. Siellä muuten Mario aika mielenkiintoista vardia laittaa. No ei laittanut lopulta sitä hienoa vardia, vaan jätti vaan tosta yli seinästä. Ihan. Kyllä. Tosta on mahdollisuus saada nimittäin tuohon redipuskaa vardia. Se on aika. Se on niitä vardeja, mitkä niinku musta tuntuu, että vaan jotkut Master Dia 1 pelaajat saa sen alas, että en koskaan varmaan tosta yli. Joo. Kyllä. Toinen on kuulemma tosta river-puskasta tässä bottipuolella saa tonne niinku ylempää trinaripuskaa jotenkin hienosti. Mä en niinku sitten ymmärrä, miten sen saa. Joo. Kyllä. Se on joo, sen minäkin osaan, mutta muuten tota. Ai voi. Joo, no niin. Audio input capture on nämä eri tässä näin tota toi, niin toi Spectateissä, kuin mitä se oli tuo niinku Discordin puolella. Mutta se nyt on sellaista, kun mä oon laittanut audio input capturet aina vaan nollalle, kun mä oon aina vaan ollut opsaamassa. No niin. Täällä tosiaan nähdään tätä level 1 jaksia. Aika harvasta vastaan pystyy tota kontestaamaan tota. Niin ei sinällään mitään kovisia muutoksia. Emitissä nähdään tätä, kun Azirilla on ainakin vielä niin toistaiseksi ihan selkeä tota kontrolli tosta lanesta, että kyllä. Malzahar ei pysty vielä puskemaan tota veiviä hirveän tehokkaasti sisään edes. Pystyi sen tekemään. Nyt siellä kuitenkin sitten Rakan sai level 2 ja välittömästi yritti saada ne toi tappaja 99 kiinni siitä. Siinä kuitenkin Lululla oli flashisormi tarpeeksi nopee, että sitä se väistettiin, mutta siellä on sitä flashi poltettu. Joo, siinä oli legendaarinen vartipeitti tossa keskipuskassa, niin siihen. Joo, kyllä. Supportin on pakko näin vartijalle clearata, niin. Joo, kyllä supportin saa aina kiinni, kun laittaa yhden vartin siihen. Niin. Jep. Minisähän kohtuullista treilaamista puolin ja toisen nähtävissä. Ei siinä. Lähinnä waving clearaamiseksihan toi homma menee Earlissä näillä. Ja topissa nähtiin kuinka jaks painaa E-tä, kun on tulossa Trudemagen Q ylös. Ja Crazy Bobo pääsee kokemaan sitä, että mitä tehdään, kun Azir painaa Q-ta. Vastaus on se, että otetaan damage. Varsinkin tohon V-lausen. Aika rehtiä topissa, molemmilla Igniteistä saattaa tulla Oli, niin Pikki vaan sieltä ei käytä Ignitea ollenkaan, vaan menettää henkensä. Joo, siinä aika nopeasti eskaloitu tilanne topissa, että sai heku hyvän lyhyen treidin ja sieltin aika nappii siinä osumaan, niin ei siinä Pikki oikeastaan tuota voinut enää turnata ympäri. Joo. Tämä on näitä pikkua asioita. Ainoa mitä olisi voinut tehdä, niin olisi ollut se, että ehkä sen myöhemmin Counter-Strike päälle. Joo. Et niin kun ainoa, se on niin kun ainoa, mutta sit se menee niin kun vähän ehkä refleksikilpailuksi, mutta kyllä. Molemmat siellä toplaneet kuitenkin polttaa ton TP:n ja joo. Lähdetään hakemaan sitä uudestaan tuota lane-pressuria. Nyt siellä hekulla on aika iso baby menossa sisäänpäin. Mario olisi tossa nurkilla. Lähdetäänkö tässä hakemaan känkkiä? Aika riskialta, jos mä olisin baby. Koska siellä stunnilla saadaan katille. Nyt on hookshotti alas ja ei mitään tapaa joo enää päästä karkuun. Joo, kyllä siinä iso veivi oli, mutta ei se Camillella vielä sitä damagea ottaa tätä 1 vastaan 2 ottaa joo siitä huolimatta. Sitten. No siellä nyt Pikki saa sen ison veivi ja saa aika iso farmi leadingit tosta samalla, kun joo, saa sen puuttua kokonaan siis. Joo, XP-leadiin päästä tosta noin, että niinku silleen vilkastaa, niin Camille on niinku jonkin verran silleen niinku ehkä viidesosaa vajaa tosta vitosesta ja jaksi on nyt jo about sen verran yli vitosen, että Camille ei kuitenkaan pari muuta ehti kolmeen tähän midiin, että Trace Globa on siitä jäi kyllä kiinni, että joo, sen verran. Siitä Jacki tulee aina visioni ulkopuolelta. Minkäs teet? Se on ihan totta kyllä minkään muuten, että tuolla Malzaharilla voi olla siinä mielessä aika ankeelainen niinku kyllä, kun
Ei se spelsiä tuu pysyä Aziri vastaan. Aziri painaa kuuta parin kerran, niin se on spelsiä aina alhaalla, niin siellä ollaan aina niinku Jackin niinku känkkirangella, ei sille niinku sillekään asialle kyllä paljon mitään voi. Joo, ei oo koskaan spelsiä, ja sä et saa keholdattua sun noita voidlingeikaa Aziria vastaan elossa, että ne kyllä kaikki hyvä mitä on Maltzaharilla, niin otetaan aika hyvin Azirilla ennen level 6 pois. Joo. Lopulta toi ei tupista. Sekin on huomattavaa tosiaan, että toi tappo meni Marjolle topissa. Joo. Se ei pikille ihan niin paljon sitä kultaa tullut. Nyt siellä kuitenkin kohtuu hyvin hän, kun sai noita minioneitakin. Et siinä ehkä semmonen veivillinen liidiä joo tulee pikille, mutta se veivi oli paljon isompi, mikä siellä turrottiin ja ajettiin aikaisemmin. Saa vielä ikävästi friisintaa. Ai. No ei, kyllä siellä Hekusen saa tykittyä sisään. Oli meillä kuitenkin kutoset, että tossa on ihan mahdollisesti sitä legendaarista Anglea ottaa sitä rehtiä. Joo, molemmilla on myös Shane, niin sinällään niin itemeissä loppujen melko tasoissa jaksilla toki Longsfordi enemmän, mutta... Nyt siellä muuten, että Heku kävelee tuota Riveri alaspäin ihan Marjons tunneihin kiinni. Pääsekö tästä pois? Päättää kääntää sisään, mutta ottaa tosi paljon damagea. Vielä toistaiseksi selviin, mutta Crazy Powerbolta Flash. Sinne sisään, Thorne tässä saa Lapstelegunin Maltzaharin alas, piki vielä jahtaa, josko saisi tästä Azirin kiinni, mutta sieltä löytyy Flashy Thornelta ja pääsee ottamaan irti tuosta. Joo. Lopulta 2 tappoa yhdytyksen puolelle tuosta fightista. Joo, se oli kyllä niinku itsellä ainakin yllätys kyllä, että Heku eli niinkin pitkään tossa, koska oli aivan varma, että siellä joku Scorch tai joku tämmönen hoitaa kyllä homman kotiin, mutta Azir ulti tuli hyvin niinku kliinisti pelastamaan siitä Heku ainakin vielä hetkeksi, ja tarvittiin Crazy Baobao, niin toi Malefic Vision sieltä, että saatiin alas. Mutta se on tosiaan jo huomattava asia, että Azir oli level 6 tossa ja Maltzahar ei. Maltzahar ultilla toi olisi voinut olla aivan eri fightti. Kyllä, että se joutui siinä vaiheessa Crazy Baobao Flash ehtämään sinne sisään ja... No, Maltzaharilla ei muuta mobiilityö ole kuin se Flash, niin siinä vaiheessa kyllä ihan puhtaasti tappojen vaihtaminen. Tarjolla alkaa ihan hyvin tuossa olemaan itemeitä, sieltä löytyy jo toi Lost Chapter niin toistakin puolelta, mutta on myös toi Boost ja M-Tomi liidiä siellä, että Azir ei aina ajattelisi kuinka paljon ne Bootsit tekee mageille, mutta Azir oikeasti tosi paljon tykkää noista early Bootseista. Joo, tässä on niin kuin ihan hyvä tilanne silleen niin kuin ÖG:llä, että on parikymmentä farmliidiä sekä botissa että midissä. Topissa kyllä. Melko tasaan tällä hetkellä farmitilanne, mutta toki sen takia, että Kamelilla on sekä assisti että tappo ja Jaxilla ei, niin Kavilla on siinä mielessä osallistunut mapille hiukan enemmän. Itemeissä ihan Inasen takana toki silti. Joo, siellä löytyy jotain. Tuo Heartbound X Jaxilta. Nyt itse siellä hypätäänkin sisään ja saadaan stunni kiinni Kamille, ja siellä kuitenkin vielä löytyy E ja ei ole Marjo. Stunni etäisyydellä, niin pääsee tuosta Heku ottamaan irti. Joo, ei tällä kertaa käytetty sitten Jaxin stunnia kanselaamaan sitä E:tä, niin pääsee Kamille sitten karkuun. Marjo oli hiukan vielä kauempana, niin ja sinä olisi ehkä pitänyt pikkasen vielä odotella. Että olisi ollut onnistunut. Kyllä. Tässä näkee, että Maltzahar on pikkuhiljaa alkanut. Tuo Lost Chapter on se kriittinen hetki, että sen jälkeen alkaa Vapleari vähän onnistumaankin. Joo. Nyt siellä Pumperi itse asiassa hakee mahdollista tiveä ton toppin. No ei, kuitenkin ottaa sitten ton kansalaton channelin. Joka tapauksessa kävelee vielä ton Trinariin. Vääntö siellä saadaan aikaisemmin. Mario saapuu myös paikalle 202, niin tässä on Pumperi polttaa oman ultinsa. Saa siihen Marjoltakin vastauksen. Ei pudota Celtivisioon, niin vielä Mario fläsää sinne sisään ja nyt putoaa passiivinen. Heku kuitenkin ottaa tästä turniin. Siellä Jack pääsee passiivisen rispaavanaamaan. Heku turnaa vielä pikivaan päälle. Thorne on saapunut mitään paikalle ja siinä tästä kaatuu myös Jaxi, mutta saako vielä pumperin mukaansa? Ei aivan, triumfi sieltä tulee ja jälleen kerran, 2-1. Öyhytyksellä nää topsidein skirmisit vaan tuppaa mennä heidän hyödykseen. Joo, kyllä siellä nyt on selkeästi lähdetty hakemaan kostoa siitä, että hävittiin viimeksi 2-0. On niinku
otettu skirmiskirja auki ja lähdetty sieltä opettelemaan. On niinku niin kuin klutsilla vedetty noin muutamat tiipäät, että on selkeästi ollut täysin laskettua touhua. Kyllä, kyllä, kyllä. Ehdottomasti Bumper TSN pointin, mistä voi niinku vielä hypätä sisään, että jokainen heltti oli laskettu siellä ihan selkeästi säkillä tässä fightissa. Chris Babakin jutut muuten ton aikana teepettämään midiin, että hän ei mitenkään ehtinyt tuohon fightiin mukaan. Siellä sen verran isoa veiviä oli Thorne päässyt puskemaan sisään. Siinä kyllä koko ajan kattelee vielä, jos pääsis tähän midiin käsiksi, mutta sen verran kaukana Azir pystyy tuosta veivistä pelaamaan ja siellä on visioni myös Viegosta, että tiedetään, että siellä on seinän takana Viegoa tarjolla, jos kävelet vähän liian pitkälle. Ja se siitä huomataankin, että se varmi. Takonin ei tiimi koskenut myöskään vielä. Joo, ei joo, että Botlanen se on ollut aika, niin kuin, aika hiljasta. Joo. Kyllähän sieltä radio on ollut paljon, mutta Ruusupurkilla pikkuinen liidi on farmissa, mikä on oletettava topissa. Nyt otetaan pikkusta treidiä, mutta sen verran lähellä on tuossa hekuturit, ettei piki tästä lähde all-linja hakemaan vähän lisää kyllä nyt. Aika hyvin saa kyllä damagea takaisin päin hekutosta ja sieltä löytyy myös noi potionit, että aika ison healthy leadin tosta lopulta saa. Joo, kyllä se toi toinen niinku kuu sisään ei ehkä ollut ihan niin pörtti kuin Kamille, saa kuitenkin fakella. Niinku ihan auto, että keillä kiittelee hipaa ja siinä jaksilla ei millään ole se E ylhäällä, että saisi se true damage pois. Midissä siellä oli dive-yritys. Crazy Baubalta purnetaan flashy pois, siinä ei on. Ei dive-yritys, mutta Rakan olisi varmasti followa pannut, jos se ulti olisi, jos Thorne ulti olisi Malzahan uskunut. Kyllä. Hyvä flashy Crazy Baubalta pois. Nyt siellä lähdetään uutta flash tupla V sisään ja ulti kanssa löytyy Rakanilta, mutta ei löydy damagea follow-upaa nyt tota ja siihen putoo itse Rakan alas. Mario, lähtikö tästä vielä hakemaan Thornea alas? Sieltä löytyy Rakan tuplavetä sisäänpäin, mutta joutuu tulemaan omallaan poispäin. Ja vähän ollaan ehkä liian syvällä siitä, että Lulu ulti saa kuitenkin pelastettua. Vielä hyppää Bumperi sisään. Siinä Mario läpsitellään alas. Saadaanko alas? Saadaan alas. Bumperi jälleen kerran riuppilla. Ja Hebun käy hakemassa Crazy Baubaa sieltä takaa. Ja tappaja seuraavaksi lähtee hautuu maalle Lululaan. Ja tää oli nyt 3-1 vai 3-0, kun tää 3-0 ei siellä edes Bumperikaan kaatu, kun Triumphin stackit jälleen kerran sieltä saatiin prokattua pois. Kamilelta niin kyllä oikein kaunis niin toi haku tohon tilanteeseen, koska kyllä siellä Kamilella on TP edelleen ylhäällä, se ei ollut edes TP:llä tilanteeseen siellä, ihan kirjaimellisesti vaan käveltiin paikalle. Kyllä, siellä on kengät koostuneet Riverissä jälleen kerran Kamilella. Aika hyvin ajoitettu toi roomi vielä, että ei varmasti ollut mitään ajatusta Järkinkalla kerholla, että sieltä oli Kamille tulossa. Joo, veivi aivan keskellä, joten niin siinä mielessä jep, ei niin ajattele, että toplaneri lähtee jänkille, jos veivi on aivan keskellä. Ja tosta ei piki mitään hirveän isoa liidiä saa aikaiseksi, että se, mikä pienoinen farmiliidi siellä aiemmin oli, niin sekin nyt on huvennut pois. Okei, siinä muutama miljoona enemmän hengissä hekulla, että about wavelinä se edelleen on pikin hyödyksi kuitenkin, kun tuosta saa noin farmattua. Joo, ja kyllä toi niinku molemmilla on tällä hetkellä mytikki, mutta se, että sieltä löytyy toi steel capsit tuota Hekulta, kyllä, niin tarkoittaa, että kyllä Heku tällä hetkellä voittaa toi 1v1, jos siellä niinku mennään alli, niin jaksi edelleen joo voittaa lyhyet treidit, mut ihan vaan sen takia, että voi sen goon siitä eettää, mut ei voi kyllä niinku ottaa Trade ja Counter-Strikein ulkopuolella tällä hetkellä ihan hirveästi tota Kamilleen vastaan. Et sieltä sä täytyy muuten löytyä, että voi mennä ottaa. Osaanko muuten nyt siellä lähdetäänkin Crazy Baubaa, kun minulla oli hieno kysymys tässä mielessä, mutta Malzahar tulee sillä aikaa tässä putoamaan. Mario ei tästä lähde hakemaan tradeja. Tiedätkö muuten, kun Blade Steel Capsissa on toi 12% reduce attackeista, kun sehän toimii myös Magic Damageen, niin aha, Thornelta siellä vähän erikoinen Emperor's Divide, se ei tällä kertaa saa Marioa kiinni. Joo, paina muutama kerran muuten tuota plussaa, mä taidan olla pikkasen sua edellä. Joo, no niin, nyt ollaan menossa 5859 ja taas on 15. Joo, no mä oon sitten taas pikkasen, nytten mä oon pikkasen takana, niin mä pätän Marioen kanssa. Nää nää Riotin klientti on niin hieno. Joo. Siellä on muuten Crazy Baubaa TP:tänyt bottiin ja siellä Ruusupurkki
kaatuu välittömästi ja panu joutuu. Se oli hyvä hetki sitten kyllä painaa tuota aikaa eteenpäin, kun striimissä näkyy, kuinka silleen ja sitten siellä joku kuoli, kun Malzahar saapuu paikalle. Se oli hyvä hetki painaa plussa. No, kuitenkin radioselostuksen kaltaisesti voidaan kertoa, että tosiaan Malzahar TP:tti bottomiin ja siellä lähti ruusupurkilta henki. Kyllä, Kosta on sulainen Boslanella. Tuonne on puskin aika ylös tota, mutta Crazy Bob tulee vähän huonosta kulmasta tuossa ja Panumies saa siinä alas tuplaveen, mutta ei vielä riitä damage tornella ja Rakanilla ottaa tästä tappoa alas, joutuvat todennäköisesti peissiin tästä noilla hopeilla lähtemään, mitä Marjo siinä olisi lähistöllä kyllä valmiina ultinsa kanssa. Joo, tuli siihen vähän kattelemaan, että aiotaanko täällä ottaa vähän liian helppoja backkejä, niin kävi vähän tunkemassa tai työntämässä toi Torne ja Panumiehen tonne vähän syvemmälle backimään, ettei sitä saman tien olla Mario Flash ulti rangella, kun ei sieltä Flashia kummaltakaan vielä löyty, niin täytyy vähän kunnioittaa. Joo. Mario siellä sitten tekee tuota heraldia parhailla, hei kun spottaako tässä, ei kävele koskaan tarpeeksi pitkälle tuonne. Niin, tuossa aiemmin oli tosiaan kysymässä, kun toi Play the Steel Capsi, no, älkää nyt vielä. No, Mario sieltä saa itsellensä ton, no niin, eikä tässä nytteen saada semmonen hetken hiljaisuus aikaan pelissä. Ei, katsotaan, kun tappaja 99 menee kiusaamaan ruusupurkkiin, että säkki hyppää päälle. Ja sieltä siitä, saadaan. Oi, siitä tulee oikein kaunis engage. Lulu-ulti käytetty, mutta riittääkö se? Ei riitä. Siellä käännetään toisin päin, sitten Crazy Baba ulttaa siinä. Säki ja Celtivision on popattu. Mario tekee tässä aika hyvin damagea ja Juvelkin on saapunut paikalle. Säkki tällä kertaa on tällä kertakin pääsee pois. No ei pääs, sieltä lähdetään vielä hakemaan, mutta toiselta puolelta Mario on kaatunut. Panumieskin kaatui tossa samankaan. Roosburg on todella ovia. Piki käy sieltä hakemassa Leapstrikella pois Xayan. Torne yrittää tässä vielä turnata, mutta sen verran paljon tekee damagea Aphelios tuolta etäisyydeltä, että Asir ehkä tän 1-1 häviää ja lopulta siitä 4 tappoa menee tonne Erkin Kalkerhon puolelle. Joo, Asir, tuossa niinku Aphelios osoitti kyllä ihan hyvin vahvuutensa. Siinä otti, niin ÖG käytti tosi paljon abilityä siihen, että koitti saada sitä helpa piki pois, mutta se Lulu-ulti antoi suhteellisen hyvin kykyä selvitä siitä, kun just se Zack hyppää ineen ja aloittaa ultiin ja sitten kuitenkin välittömästi lensi siitä pikkasen kauemmas. Ja sit se Malzahar ulti sieltä heti, kun Aftershock on loppunut, niin tai just ennen kuin se loppui, eli siellä saadaan Zack pistettyä saman tien kiinni ja otettua henki pois. Toi Aphelioksilta ei tullut tällä kertaa kuitenkaan mitään niinku Infernum ultia siihen niin toi kasaa, mutta kyllä se ulti sieltä kuitenkin myöhemmin tuli. Mä itse kattelin, että todenkaan tässä vaan semmonen niinku Infernum ulti ihan vaan, että otetaan sieltä toi Zack blobi pois. Kun siinä sitten loppujen lopuksi menikin vähän kauemmin siihen Zackin tappamiseen, kun mitä ajateltiin, pääsi henkiin spavnaamaan vielä, mutta kuitenkin piikki kävi hakkeen sieltä sitten ilmaiset pois. Joo, pari turrettia tuosta midistä sai itsensä Erkin Kalakerhoja, mutta sai sitten saman tien öyhytys vastattua tuohon Dragonilla, kun heillä oli parempi resettitimeri sitä varten. Saadaan täällä myös vähän midi-turrettin damagea öyhytyksen puolelta, mutta sen verran hyvä wave clear on Malzahrilta, että wave tosta saadaan nopeasti pois. Joo, öyhytys tuossa jo vittää, niin kuin koko viime vääntö taisi alkaa siitä, että siellä oltiin menossa ottaa tuota miditornia, mutta ei se sitten oikee. Tappaja ysysi, mutta joka oli se alun perin targetti, mihin engageattiin, niin hän selvisi tosta koko fightista, että joo. Piki on nyt vähän ikävässä paikassa siellä. Päästäänkö pois? No ei, Panumieheltä. Siihen tulee Grand Entranceet ja siinä myös Hextekultimit. Kyllä aika paljon saa tehdä, tästä pääsee ulos. Joo. Ei kuitenkaan käytetty Let's Bouncea Jackilta. 3 ultia 4 siihen käytettiin, mitä topissa oli saatavilla sillä hetkellä. Joo. Jos tällä nyt pikillä saatais jotain aikaiseksi. Mä laitoin kyllä itselleni vähän lisää ääntä jo äsken, mutta nyt siellä kansa sitä haluaa. Torni löytää itteensä kuolleena. Siellä nyt käytetään myös Space Creami. Sovitaan, että se on nyt se nimi. Pumperi, hän putoaa tässä seuraavaksi. Siellä on Roosburgkin saapunut paikalle käyttää Ferrestormin. Ja sitten Mario on tonne backlineille. Mariolla tsekki passille, näinhän se taisi ollakin. Joo, mä unohdin, että Diego toimii näin.
Sinne kuitenkin käännetään TP-paikalle varjo, joka tapauksessa kaataa Crazy Pau Pau. Tää ei oo se paikka, missä sä TP-nät säkkiin! Ja siellä voi kaatua Maltsartoa, ihan kaksoispiste T käytetty. Se oli kyllä komea teleportti, että saadaan Mario takaisin henkiin 5 HP:lla. Ei jumala, tää oli... Kaunista pelaamista Crazy Pau Paulta tuohon väliin. No, mä en tiedä, että se toimii ihan tolleensa, kun Viego ottaa säkin. Joo, siis tota, jos Viego possessa Aniviankin, niin silloin kans mun asilla okay. On saatavilla, että tota, toi, se kyllä niinku toimii sillä tavalla. Koska se toimii tavallaan silleen, että se possessaa sen champin, mutta resettaa sen kaikki cooldownit. Et periaatteessa, jos se possessais korkki ja pääsis tosi nopeasti baseen, niin sen pitäis mun käsityksen mukaan saada myös niinku package itselleen. Okei. Okay. Siinä saattaa olla joku interaktio, että se ei toimi. Mutta niinku kaikki revivit toimii aina. Et niinku Sion toimii, niin tuo Anivia toimii, Jack toimii. Joo, kyllä. Tämä selvä, pidetään tämän mielessä seuraavissa fighteissa. Mun pari muuten saapumassa taas tonne toppiin, siinä kun pinkki tuossa puskassa eikä oo kyllä yhtään seuraakaan siellä. Että saatais pikkiä otettua alas, mutta toisella puolella toinen split pushava top laneri. Häntä lähdetään hakemaan, no ei kuitenkaan, täällä on Tornen Baron käynnissä. Mä odotan, että pääsin kestämään yhden tällaisen. Kyllä täällä, kun tota, nähdään, että vastustajat yrittää Hegua hakea bottomissa. Kyllä nyt on sitä tieto myös tuolla pikivaalla, että sinne on varmi heitetty sisään. Aika hyvän apelosultin saa sinne paikalle. Blue Team ihan Slain Baron ja Shure kuitenkin siitä saman tien putoaa. Myös Maltsahar tuolla bottipuolella. Siellä haetaan vielä fightia. Roosburgilta iso on kyllä pulli, tosta saadaan läpi pikistä. Mario yrittää vielä vähän fightia jatkaa, mutta ei kuitenkaan sinne päästä. Ja no, 4 tästä vielä yhdytyksellä ja sieltä on Baronikassa pääs pois, että tää oli, niin. Joo. Niin, juu. Joo, mä painoin taas plussaa, niin mä oon tosiaan nyt 3-1-3-2 ja 3-3. Mennään toistaiseksi ainakin samassa. Mennään ainakin toistaiseksi samassa hetkessä. Joo. Mut siinä oli tosiaan tommonen, että Baroni on ylhäällä, meillä on Azir. Vastustajilla on 2 vähintään bottomissa, let's go! Joo, tätä on tota, Winter Showdessa muutaman kerran kuullut Tornalta. Me muuten voitais tehdä paroni tässä välissä. No, tällä kertaa toi oli hyvä kooli ja sieltä saatiin tosiaan 4 kappaleita noita buffeja taskuun. Miten niin tällä kertaa? Onko se mukaan joskus peilannut? No, niistä epäonnistumista ei puhu. Tässä on kuin sotahistoriassa. Voittajat muistaa aina ja niiden epäonnistumisia ei koskaan. Se on kyllä ihan totta. Mut sehän on. Kaikki on solittua sodassa ja liigassa. Kyllä. Sieltä nyt siinä on sitten midi-siege vähän käynnissä. Peli Azir solo-siege tällä hetkellä oma passiivitorninsa avustuksella tuolla. Siellä muuten lähdetään hakemaan pitkiä. Ja siellä Heartbreakerilla käy Mario hakemassa siitä last hitin. Ja samaan aikaan Dragonin siellä Ruusupurkki ja Bumperi tekee kahdestaan. Ehtiikö tässä vielä paikalle Mario? Ei aivan ehdi. Ja siitä päästään vielä Shurelian avustamana pois tuolta yhdytykseläiset. Mikä se on muuten sun mielipide tähän Lethalitik-saija-bildiin, mikä nyt on noussut suosioon tässä viime aikoina? Se, että se on se niinku one and only Xayah-bildi. Se on tainnut olla niinku osa syy siihen, minkä takia Xayah on pelattu viime aikoina, kun tiimistä on halunnut kokeilla tätä bildiä. Joo, ja tota, henkilökohtaisesti niin tällä hetkellä tuosta Ruusupurkin Aerystä en ihan hirveästi tykkää tuossa buildissa, että se tota... Siitä on myös olemassa versio, missä sä otat ton Hail of Bladesin, mikä on mun mielestä ainakin lanepressurin kannalta parempi. Toki Aerys on se hyvä, että sä prokkaat sen aina autotekeillä. Vähän mun mielestä Xayahlle tierin bildaminen on aina kyseenalaista, niin kuin monelle muullekin ADClle, mutta sehän jos porukka bildaa kyseistä builda, niin pakko sen on olla hyvä. Mä oon että... muuten stäkkää kato autotekeistäkin, niin justiinsa. Se ehtii stäkätä kyllä, niin kuin, vaikka teoria ei stäkkäisi ollenkaan, niin siinä kohtaa kun se vetää manamuudeksi, niin kyllä sieltä kyllä saadaan sitten. Kyllä. Se ei välttämättä ole niin hidas stäkkää. Oho! Oho! Siinä oli rehti meno. Siinä oli ihan rehti hakuliitys. Sisään. Joo.
Mä muistutan tätä sitten ensi viikon maanantaina tornia tästä flashusta, kun me päästään pelaamaan taas Winter Showdown ja hänen kanssaan. Jack saattaa hakea jotain siellä Apeli, jos ainakin näkyy, mutta ei päästä tarpeeksi lähelle. Ei juupeli overextendannut tällä kertaa. Ei. Piki lähtee hakemaan rehtiin muuten Hegusta bottipuolella, mutta tässä vaiheessa kyllä mä veikkaan, että Camille on outscalannut tässä nyt matchupissa. Camille on kuitenkin ollut jaksin tässä niinku edellä aika pitkään. Joo. Kun katsoo tota niinku hipatilannettakin, että Hegulla on täydet hipat ja siellä... Siellä oi, oi, oi. Kun sieltä ei sitä yhtä truudavakea autoa saada, niin se tota sattuu. Ja se sitten Ignite sattuu, siihen jäät. Vaan niinku niin toi insult to injury siihen päälle. Joo, Pumperi yrittää siellä hakea vähän juupelia ja tappaja 99 ja tulee täällä Hegu hyppää sisään, mut siellä Forsa tai itse lululta ulti, Pumperi hyppää uudestaan tonne taakse. Ja siellä on Let's Bounce menossa, juupeli saa ihan kohtuullisen ulti, mutta se on käytetään hiiliä varten tällä erää. Siellä mun nyt käytetään Maltso ulti, mutta tässä Emperor's Divide on massiivinen. Oi, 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 nyt on iso. Kaatuu aika hyvin Erkin kalkerhalaisiin, mutta lopulta se on kuitenkin vaan 2-1 toi treidi. Piki vaan spannailee. Joo, mutta Veikkiari kuoleminen on tässä iso. Kyllä se on mennyt torni nyt. Juubeli ja Crazy Bow Bow putoo, joten tässä kyllä inhibitori putoo potti puolelta. No, tällä kerralla vielä enemmän. Marjolle laittaa siinä Lulushieldia, mutta ei kyllä. En usko, että tästä lähdetään fightia enää ottamaan heidän puolesta. Kyllä aika massiivinen Emperor's Divide. No, vielä siellä tornen päkki pysäytetään. Lähdetään. No ei. Ei, tällä kertaa se lintumies päästetään pois sieltä. Ei lähdetä sen enempää jahtaamaan. Siellä käytetään vielä vetämässä banaanikurvi ennen päkkiä. Pitää ne mekanikat pitää koko ajan niinku kuosissa, ettei pääse ruostumaan edes kesken peli. Se on kyllä ihan... Vajaa minuutti seuraavan baronin muuten tässä. On bottiin, on alhaalla. Se toki, kun se näin lähellä baronin spawnaamista otetaan pois, niin se ei pääse stäkkäämään isoa veiviä sinne, mutta jos siinä vähän aikaa tanssitaan, niin sitten se voi olla vähän ikävä paikka Erkin kalakerholle. Siellä on dragoniinkin vähän reilu minuuttia näin jäljellä. Se on soul pointti, niin tästä saattaa tulla sellainen vaihto baroniin ja soul nyt dragoniin. Siellä muuten Rakani käytettiin jo maltsa ulti ja siihen putosi aika nopeasti. En tiedä, oliko tavoitteena ottaa ruusupurkki vai ei, mutta se voi olla, että siinä itseasiassa ehti käyttää Xayah ultinsa, että siinä oli vain yksi target apple champion. Joo. Siinä vaiheessa. Tää on kyllä siinä mielessä vähän nihkeä tilanne, että Baba on pakko ottaa back, kun on puolella hipailla. TP löytyy, eli he pystyy kyllä silti ottamaan mut dragoni ihan huoletta. Tappaja 99 täytyy pelaa pikkasen varovaisemmin nyt, kun on puolella hipoilla ja Lulu on muutenkin aika paperia, niin siihen tarvitaan enää edes Camille Gutaa, että se pääsee. Seuraava baron yritys muuten yhdytykseltä. Tällä kertaa tää on 4-vasta pitänyt todella nopeasti muuten Xayah ja asiat on polttaa alas. Tästä kyllä saa baronin yhdytys. Joo, ei enää edes ehdi niinku kontestaa, mutta lähetäänkö tässä kuitenkin ei lähetä. Ei lähetä. No, ei uskalla, se, mutta... Sitten seuraavaksi lähdetään niinku draftaamaan, tai niinku draft-reissaamaan tonne toi Dragonin suuntaan, että öyhätyksen pitäisi ehtiä sinne myös kilpailemaan, ja tuolla on kuitenkin Veivi erittäin ilkeässä tilanteessa. Lopulta TP-beissi! Oi voi! Sieltä lähtee Torne ja Hegu paikalle, Crazy Bowlta, tää saman tien Flash sinne Emperor's Dividella. Dragoni menee kuitenkin tästä Erkin kalakerhoon, mutta tää fightti menee öyhytykselle siellä näköjään ja tappa joutuu flashamaan pois sieltä, kaatuu juubelissa, kaatuu myös Mario, Crazy Bow Bow tuolla baseissa, kaatuu itse Tornelle Hegu ja lähtee Pikin kanssa ottamaan rehtiä ja siellä, joo, Hegu saa tosta tapon alas, ei ihan kaadu, tuuretin, tappa ja väistettiin Camille ultilastuni. Ja se oli hyvä väistö, mutta... Game 1 menee tästä kyllä öötys gamingille ja autat 4 gamereita näyttäis meillä olevan taas kerran serverillä. Se oli sellainen kokemus sitten. Joo. Se oli ihan rehtiä menoa, ellen sanois. Kyllä siinä aika niin toi suoraviivainen niinku endausyritys siinä, että toi... Siinä oli siinä mielessä vähän huono onni, että Maalsahar oli aloittanut sen backin siellä jo. Kyllä. Ennen sitä niin kuin TP:tä, koska jos ei olisi, niin se olisi ollut aivan varmasti tornit alas ennen kuin kerkee edes Maalsahar. Olisi pitänyt aloittaa suoraan TP siihen toiseen torniin, josta on oppunut puolilla hipoilla paikalle. Niin siinä olisi voinut käydä aika äkkiä aika huonosti niillä torneille. Mutta ei toikaan, että siellä jouduttiin ottaa niin kuin
teamfight, jossa niinku ei ole läheskään tarpeeksi jengiä toisella puolella paikalla. Niin siellä Dragonilla jouduttiin ottaa niinku mies alivoimalla fightti, niin ei sekään kyllä. Niinku kyllä sitten ihan hirveästi auttanut sitä menoa ja meininkiä. Kyllä, että se oli kyllä niinku iso veto tuossa noiden TP:n kanssa. Itse en olisi sitä lähtenyt ehkä ajattelemaankaan, mutta se on ehkä nämä joukkueet on sen takia tuolla playoffeissa. Sen takia, että he tällaisia playita osaavat tehdä aina tarvittaessa. Ja mun käsittääkseni tässä kuitenkin ennen kuin mennään tätä Game 2, meillä saattaa olla kahuutisbreikki. Oliko ihan tänään. Että eikö ole tänään, siitä harmillista. Siitä keskusteltiin tänään, mutta ei ole toi kahuutista tänään. Sen sijaan me käytetään tämä aika siihen, että me mainostetaan sitä, että kahuutista tekee paluu taas. Noniin, eli tosiaan, vanha ystävä, jos olette joskus kuulleet AKL:stä, niin se tekee paluun. Kyllä, akateeminen kahuutista liiga tulee taas. Noniin, se on semmoista hienoa toimintaa, akateeminen kahuutisliiga. Sitä päästään taas seuraamaan. Siellä on monta kovaa fightia, vääntöä ollut, että Season 0 mestari I Am Shadow ja viime kaudella toisella kaudella meni Niiksille. Kuka sen viime kaudella voittikaan? Joo, Niiksi voitti Season 1:llä ja en muista kuka Season 2 sen voitti. Onko meillä Takeshi jossain vaiheessa pyörähti tuolla chatissa, mutta onko hän enää paikalla? Ei taida olla. Siellä tietenkin on pääasiassa. Mitä Shadow aikee? Totta kai siellä on niin kuin Lore. Toki siitä oli vähän keskustelua, että Ruinationista ei välttämättä ihan hirveästi ole kysymyksiä, koska se oli ihan suora clusterfuck, niin siitä ei niin kuin pysty tekemään mitään kysymyksiä, koska just ja semmoiset niin kuin yksinkertaiset asiat, että miten hahmot käyttäytyy keskenään tai hahmojen suhtautuminen toisiinsa, niin koska on ristiriitaista tietoa ja me ei vieläkään tiedetä, mikä niistä on canon vai onko mikään niistä canon, niin ei ihan hirveästi pysty ottaa kantaa. Niin näinhän se on, että tosiaan siellä ihan hirveästi kanon materiaalia käsittääkseni ollut siinä, eli ei yhtään. Mutta niin, tässä vielä odotellaan, että hetkinen saadaan henkilöt loput serverillä. Joo, siellä tosiaan tapahtuu Subin Otto. Erkkin kalakerho on tuon Catfishin ottanut tuota nyt heille Riftille. Katsotaanpas kuka sieltä näköjään. Crazy Baba on tilalle, tulee Catfish pelaamaan tähän peliin. Joo. Elikkä se otetaan tuolta OPG-ketä. Ja siinä tosiaan Catfish on niin ollut aikaisemmin ALL-toiminnassa, ei käsittääkseni en tätä kautta ollut, mutta muuten Suomi-senällä niin esimerkiksi oli PHZ:n valmentaja aika pitkään, eli ihan siellä kärkijoukkuetta valmentanut. Henkilökohtaisesti en aivan 100% varmaan hänen pelaajaosaamista, mutta käsittääkseni kuitenkin ihan ei tässä sarjassa kalpene kyllä muille pelaajille. Varmastikaan. Joo. Oon siellä tällä hetkellä Platinum 243 LP-vestillä, että ihan kohtuutasoinen pelaaja myös tähän sarjaan. Joo. Toki näissä peleissä ei välttämättä kannata sitä pelkkää renkkiä. Joo, ei. Ei kannata. Se ei aina ole se kaikkein osaavin osoitus taidosta, että mikä on soolokuu, että olen kuullut pelaajista, jotka eivät välttämättä aina ihan hirveästi solokuuta pelaa, niin heistä ei välttämättä pysty tekemään ihan hirveän hyvää lukua. Niitä on jo allissa aika paljon. Että ja niitäkin löytyy ihan päästä toiseen, että väittäisin tietysti ainakin pari pelaajaa, jotka pystyisi tuonne masteriin itseänsä pelaamaan, jos pelaisivat tarpeeksi. Itsekin tässä kailuttanut pitkään aikaa, että kyllä mä sinne platinaa pääsin, jos mä vaan pelaisin. Joo. No niin, sit täällä päästään. Sitten sinne draftiin äkkiä. Elikkä tosiaan puolet pysyy samana yöhytysgaming näköjään tällä kertaa. Jälleen kerran siis siniselle ja Erkkin kalakerho tonne punaiselle puolelle. Ja nyt sieltä tulee Azir-bänni. No niin.
Kysymys kuuluukin, että tuleeko sieltä edelleen Victor sekä Korki? Ei Niin. Tule. Sieltä tulee Xayah. Xayah, okei. Se nähtiin ongelmana pitää... siellä botlanella. Ihan mahdollista, koska Xayah teki kyllä ihan hyvän määrän damagea. Ja... Joo. Ruusupurkin erikoisuus taisi olla kuitenkin Kaisa, ja se ei ole ollut metatsämpi kyllä pitkään aikaa. Erittäin paljon musta, että Kaisa ja MF hän on pelannut. Öyhytys ei muuta bänneistä mitään. Katsotaan sitten Erkin kalakerholta, tuleeko sieltä Korki viimeisenä, vai otetaanko... Victor Korki jompi, kumpi niistä sieltä varmaan pikataan, koska ei kummolempia pysty enää bännäämään, niin... Niin. Hyvin suurilla todennäköisyydellä jompikumpi niistä tulee. Ei ole ihan hirveästi nähty mitään uusia pocketpikkejä näiden kolme ulkopuolelta tuolla yhdytyksen. Siellä on näitä kolmea tsemppiä vuorotelle pyöritelty riippuen bändeistä. Ja siellä Victor bändetään korkiinstolokata, ettei siellä varmasti pikata vastustajan tai Erkille. Tämä on varmaan ARL-historian toiseksi nopein korki first pick, että itse on ollut. Ja siellä tulee välitön Leblanc-vastaus, että siihen oltiin valmiina selkeästi. Että... Tämä on... Korkille melko haastava matchup, mutta sä pystyt kuitenkin pysymään tarpeeksi kaukana, että ainakaan ennen level 6 LeBlancilla ei pitäisi olla kilpailussuudessa suo. Ja senkin jälkeen yleensä sun pitää peace positionaa, että se LeBlanc voi sut tappaa. Mutta kuitenkin, se on tota... Sellainen on suhteellisen tasainen niin kauan, kun Korki siellä ei mitenkään miss positionaa. Joo. Ezreal vastaus siihen Erkin kalakerholta aika nopeasti. Joo, siellä lähdetään nyt sitten ehkä hakemaan vähän safeimpää bottia. Yuumi ei ole bänneissä, joten Yuumi Ezreal on tässä vaihtoehto. Se on niin kuin ainakin suhteellisen suosittu niin kuin Ezrealin kaveriksi Yuumi. Että niin kuin sopii hyvin niin kuin siihen botlaneen. Ginny on ruusupurkki tainnut kans jonkin verran pelaaja. Ginny sieltä otetaan. Pystyy myös jonkin verran vastaan niin kuin rangen puolesta tuohon Ezrealiin. Joo, ehkä niitä legal... Niistä kolmesta pilsimmän rangin omaavasta ADS:stä Jin taitaa olla, että joo. Ihan siellä matchaa Jin tota Caitlyniin ja myös MFL se efektiivi rangi on aika pirun pitkä nykyään, niin joo. Leona siihen Jinin kaveriksi sitten. Okei. Okay. Kyllä sitten siihen Ezrealiin aiotaan hypätä kiinni. Että... Joo. Ja damagehan näiltä löytyy, mutta vähän ehkä mielenkiintoinen kombo, että siinä mielessä haluaa vähän eri asiat. Tehdä kuitenkin Lanella. Siinä tykkää skeilata vähän enemmän sen läpi. Toki sitä tämäkin löytyy myös Earlissä, mutta se vähän vaatii ehkä Lucky Goo Bouncea niistä minioneista sen täyden tämäkin potentiaalin ulossaaminen aikaisin. Treshi siihen esen kylkeen ja tämä on aika perus tämmöinen blanket counteri Leonaa. Ja mun mielestä ihan kohtuu hyvällä ainakin Esralin kanssa. On se ihan hyvä ja pystyy ruomaamaan, kun Esral on siellä bottomissa. Olettaisin, että sieltä tuli Xinzao nyt bändinä bumperilta pois. Sieltä luultavasti tulee joko se Renekton tai sitten Jacki varmaan nyt tähän toiseen peliin tässä toukasrotassa. Diana oli kyllä siellä, mutta mä en tiedä, sopiiko Diana enää tohon komppiin. No sieltä on Camille pois sitten, että he kun saa pelata Renektonia, jos siltä tuntuu. Joo. Mielenkiintoinen toi Camille poistuu mun mielestä tähän väliin. Xinzao totta kai vieläkin kohtuu hyvä. Toki sai justiinsa vielä korerinkkeiden buffeja, niin ehkä vähän sen paremmassa kossa kuin viime. Jorik Bänni, onkohan jotenkin ensimmäinen tässä liigassa? Ei välttämättä kyllä muuten ole ensimmäinen liigassa tällä seasonilla, mutta ei ihan hirveän usein bännätty tsemppi. Et siellä on sitten katsottu, että siellä saattaa Jorikkia sieltä löytyä, kun Kamille on otettu pois. Talon pikissä jonkun verran pelaa. Kuitenkin lähdetään hakemaan, että siellä on aika tämmönen niinku Korgin Ginin haku niinku tuo Junglesta ja Ahmidistä löytyy, että siellä ei ollut välttämättä mitään semmoista niinku pitkää extendattua 5v5 ottamassa, kun siellä käytännössä tällä hetkellä ainoa merkittävä DPS on toi Ezreal. Joo, mua vähän tällä hetkellä mietityttää jotain draftia, että okei, sä haluut selkeästi lähteä pikkejä hakemaan sun Treshi Talon LeBlanc, todella hyvä pikki champion, että Ezreal voi oikeastaan mihin tahansa komppiin muuntautua mukaan. Siellä muuten se Renekton pikatti, mikä ei nyt mikään yllätys tässä vaiheessa öhötysgamingiltä. Mutta niin, tää erittäin paljon vaikuttaa siltä, että halutaan vaan niitä early pickkejä lähteä hakemaan ja snowballamaan näitä kahta assinia niin kovaa kuin mahdollista. Joo. Pumperi Volibear jungleen. Ei myöskään mikään, muistaakseni ainakaan mikään uusi pikki. Joo, ei. Ja jossain vaiheessa oli todella strong, mutta vähän punannut. Vähän pudonnut. Loppujen lopuksi melko comfort niin kuin kyllä jokaisella yhdytyksellä nyt noista tsempeistä. On. Niin kuin,
mun mielestä jokainen on noita päässyt pelaamaan, ja sit siellä Tom Kentsiä sinne toppiin, perusvarma toplanen voittaja, vaikeesta olla nellekaan tappaa. Joo. Mä tässä jopa sanoisin, että Öhytys Gamingilla on kolmella heidän pelaajista heidän paras championi, Korki Thornella, panumiehellä Leona, aikaisemmin tunnettu nimellä Gatmeet, Renektonilla on tuolla Hekun käsissä. Että mun mielestä tää, niinku, Erkin Kalakerho pelaa niinku tulella tässä tällä hetkellä. Onneksi chatti ei näy tota striimin puolelle. Siellä on rehti keskustelu käynnissä. Siellä tosiaan tota, ehkä mietittiin sitä, että vastustajilla on tota, yksi pelaaja, jonka nimi on Catfish ja Tahma ei siltikään ollut bänni. En tiedä, onko oikeasti heidän toplaneri, mutta... Niin, no tää olisi erittäin tota... Kyllä mä olettaisin, että Piki vaan siellä on, koska hänkin hän sen verran kovasti on pelannut. Tahma Kenshi itse asiassa ei löydy kyllä häneltä pelatuissa. Se, olisikohan tässä Rose Vapanglia sitten tähän peliin hänen osalta. No joo, joka tapauksessa me varmaan tästä pikkuhiljaan päästäis tota Riftille, vai no siellä vielä, joo. Joo, kyllä siellä vähän, siellä vähän on keskustelut vielä käynnissä, ja tota antaa siellä pelaajien keskustella, niin toi, ja kohta kuitenkin pääsee Riftillä vääntämään, niin täytyy siellä nyt ensin vähän heittää vettä myllyyn, että tota... Toi, tulee paremmat pelit sitten alle, että niinku. Joo. Mä suosittelen, että tähän peliin tota, otetaan striimistä toi chatti pois päältä. Täällä oli vähän semmoista materiaalipuoli just toisin tällä hetkellä tuolla. Noniin, mut joo, siellä nyt 40 tuntia näkee jollain jo hereillä putkeen, että... No, se on ihan hyvä. Siinä kohtaa erittäin hyvä pelata jo tosiaan League of Legendsia, kun sellainen tilanne. Mm. Kyllä, siellä pikkuhiljaa. Niin lähtee toi klientin drafti meillä pyörimään ja ehkä no tossa noin 5 minuuttia, että päästään tonne Riftillekin riippuen, kun nopeasti nää pikit meillä putoilee alas. Ei joo. Se pelaa. Mä en kyllä oikeesti toi öhytyksen kompi ite en haluais nähdä koska, että vihulla on 3 niiden parasta championia siellä pelaajilla. Joo. ei niinku oma draftikirja ei taivu tällaiseen tilanteeseen. Semmoinen kuin on niin kuin sun käsitys draftaamisesta. Joo, silloin yleensä niin kuin hyvin voi laskea, että jos itsellä on ne parhaat championit ja vihulla ei ole niiden parhaat championit, silloin yleensä voittaa pelejä. Joo. Mut, no ehkä Erkin Kalakerho nyt on päättänyt, että meillä on vaan yksi yhteen parempia championeita täällä. Ihan sama kuinka hyviä nämä kaverit on näillä, niin me kyllä... outgamea tai olla parempia gamereita kuin ne on. Eikö tossa tarvii draft diffiä, jos tota on vaan niinku player diffi tarpeeksi niin. Kova? Jos vaan näppäimistö ja hiiri on paremmalla käyttäjällä, niin... Sehän se... Tai trackpadi. Ei syrjitä läppärigamereita yhtään. Joo. Predictioni lähti tosiaan nyt liikenteeseen, että nyt siellä on sitten taas 5 minuuttia aikaa. Saattaa mennä pikkasen ylitte, että siellä saadaan just ehtiä Riftille, että... Jos haluaa olla tarkka niistä pikeistä, niin voi jättää siihen viime hetkeen äänestämiseen, että sieltä saattaa ehkä saada nähdä, että jos siellä ollaan level 1 menossa, niin voi sitten saman tien olla se, että jaha. Mutta aika tiukalle menee, kun tässä kuitenkin minuutti on pelkästään tätä ja sen jälkeen alkaa 3 minuutin niin toi delay, niin siinä luultavasti pääsee ehkä 10-15 sekuntia näkemään, niin siinä kohtaa ollaan just päästy vasta Riverille, niin aika tiukaksi menee, jos tästä haluaa niin tai siihen säästää predictionsinsa, niin voi sitä suoraankin heitellä. Kyllä. Mutta joo, äskeisessä pelissä tota, toi EKK:lla piti olla pikkasen niinku parempi alkupeli. Ja niinku Azirilla oli prio midissä, mutta Jaxilla on prio kyllä tota, Kamille vastaan. Ja Aphelios Lulullakin oli niin toi siinä jossain kolmosen level 3-6 välillä taisi olla kyllä prio bottomissa, mitä muistelisin kattoneeni. Et toi, olettaisin, että tässä pelissä sen pitäisi ainakin olla, että niinku tuolla Catfishillä pitäisi aivan varmasti olla prio midissä korkeimmastaan. Ja Tahmalla pitäisi aina olla melkein prio topissa, paitsi jos siellä on joku erittäin vahva VPR-tsemppi, joka vaan työntää Tahman torni alle.
niin sen pitäisi vapauttaa toi Mario kyllä tekee tässä niinku paljon gänkkejä. Et niinku no, talon haluaa gänkätä, niin kyllä siellä pitäisi olla muuallakin vaihtoehtoja kuin bottomissa. Joo, kyllähän siellä Hanni Talonilla tuonne botti on vähän ehkä haastava jopa päästä Jin Leona. No okei, jos siellä overextendataan, niin joo, mutta Jiniin yleisesti vähän haastava hakea gänkkiä. Mitäs se on aina gänkkiä angle, kun on LeBlanc itsellä ja topissakin kohtuullinen setupi kentsillä on. Joo. Se vaan tässä edelleen, jo, mä oon sanonut varmaan 2-3 kertaa, mutta edelleen vaan mietittää, että miksi täällä on nyt yhdeksällinen parhaat championit. Mutta se on edelleen, tai aina on toi sama, että niin mitäs tuolla kaverilla on Talon ja LeBlanc, ne jos pääsee käsistä, niin ne oikeasti kanssa pääsee käsistä. Joo. Ja se on vaara, että ne sieltä saattaa rullata yli, kuitenkin sun kärryt ei nyt mitään hypermobile pelaajaa ole, että Jinin kyllä kyllä tässä päästään myöhemmin tota sellaisessa Kaleforsa kiinni. Jiniä tullaan aivan varmasti näkee. En tiedä pelaatako Kyllä. sillä mitään muutakaan muutenkaan, mutta Galeforsilla se saattaa päästä karkuun, mutta muuten voi tehdä vähän tiukkaa, mutta kyllä mä veikkaan, että tämäkin loppujen lopuksi saattaa kääntyä sellaiseksi, että niin kun se voimakkaampi engage löytyy tuolta yhdytykseltä, koska sieltä niin kun Jini voi yksinkertaisesti mennä vaan niin kauas ultaamaan, että siellä ei niin kun ole mitään järkeä lähteä yrittää hakea sitä Talonin tai LeBlancin, ja Kyllä. Turki voi niinku tulla teamfightiin mukaan niinku packagein kanssa, niin kyllä tässä varmaan tullaan näkemään aika niinku Dragon Centric teamfightteja, kun on Korki pelissä, että sinne Kyllä. tullaan pakkakella Dragonille teamfightaamaan, niin kyllä sieltä toi Renekton Volibear hyppää sisään ja Leona CC:ttää ultilla jonkun, niin, ja joka on niinku se engage aloitus ja siihen tulee heti Volibear päälle, niin kyllä mä aloittaisin tässä niinku toi Ezrealin pitäisi pystyä olemaan suht safe, mutta jos se jää Leona ultiin, niin kyllä sieltä tulee Bruiseri päälle. Kyllä. Hyvin tässä nopeeta. Äkkiä katsoa, että minkälaisia summoners-pelejä, koska yleensä ajatellaan, että Ezreal on niin mobiili, että sä et halua cleanssia sille ottaa, mutta Leona, silloin kun erityisesti Leona, siinä on semmoinen poikkeus, mihin mä itse sen tekisin, varsinkin kun siellä löytyy myös Volibearilta löytyy se, ja sitten löytyy Renektonilta CC:tä. Ja Joo. niin paljon damagea muutenkin, että se voisi olla ehkä se Ja on poikkeus. muutenkin tiimin ainoa DPS, niin kuin. Niin. Niin. Okei, no siellä on menty hiilillä, että se ei, kuten on cleanse, ja sinne ei ole Luotto, otettu. luotto. Luotto on kova, että sulla on aina se E valmiina. Joo. Mikä muuten siinä, tässä, jos luotto on, niin. Ja muuten tässä ei sinänsä mitään erikoisuuksia. Mario on Talonilla ottanut Igniten Flashyn sijaa. Aikaistaan Ikillä jälleen tarvii kerran. Talonilla. On jo. Se muistutus vaan aina, että Talonilla se on se Ignite. Ja myös Tahma on Ikillä myös jälleen ottanut kerran. Ignite. Joo. Sekään ei ole mitenkään omituista. Ei kaikissa mätsäpeissä oteta, mutta kyllä se aika usein sen ottaa. Joo. Ehkä Renekton on ehkä semmoinen, että siihen olisi niin hyväksynyt sen flashynkin. Siellä kuitenkin löytyy se dash ja helppo tapa kansalla tuplaveen, mutta joo. Mutta kuitenkin. Nyt siellä on se Ignite. Vähän parempi killpressuri, mutta ehkä kuitenkin vaatii sen junglerin avustuksen siihen, jos siellä tappoja halutaan lähteä hakemaan. No, batteri ainakin jatkuu chatissa. Joo. Pelaajat jatkaa siitä, mihin lobbyssä jäivät. Sikäli kun sieltä tulee molemmilta puolelta, niin taitaa olla yhteisymmärryksessä tämä batteri ainakin. Niin. Se on ihan hyvä. Nyt jo. Nähdään taas, Mario tulee varmaan heittämään taas samanlaisen vardin siihen, joo. Katsotaanpas. Siellä on ei oikeastaan mitään muutoksia. Perheen pienimmät vois sulkea silmänsä hetkellisesti. Siellä on keskustelu käynnissä. Oi voi. Oi voi. No tässä kun odotellaan, että mitä alkaa, kun tässä nyt tullaan näkemään ihan perinteinen junglerit aloittaa bottomista ja lähtee siitä klaraamaan toppia ylöspäin, niin kerros Teppo, että mikä on sun mielipide näistä Cafe Cutie skineistä? Mä en oo edes kattonut minkä näköisiä ne on. Kuulostaa siltä, että mä en välttämättä halua semmosia mun Good Christian videogameja, mutta mä en ihan rehellisesti ole nähnyt edes niitä tiisereitä. Joo, niitä
niin toi, että miltä ne näyttää, niitä splashit on julkaistu, että ne on PPL:llä ja siellä tulee esimerkiksi uusi bardiskini tosiaan. Tulee tota Cafe Cutie Bardi, jolla on tota päätilalla teepannu. Pitäneen tota nostaa sitä bardivaatimusta 1 000 000 channel pointista 2 000 000 channel pointtia. Se on Noniin. Myös ihan hauska, että tosiaan Brasiliassa ne on nimetty Kawaii Cafe skineiksi. Asia kunnossa tänne osaan. Potissa level 2, muuten ensimmäisenä menee ton Erkkin kalakerhon puolelle, mutta eikä siinä se kummosempia. Tää niinku, okei, moni mieltä, että SL on heikko leinaaja. SL ei todellakaan ole heikko leinaaja ennen ensimmäistä backia. Sen jälkeen, kun siellä joudutaan nostamaan se Sheen ja tämmösiä muita itemeitä, jotka ei aina nyt combat stattejä, niin sitten susta tulee vähän heikkoa verrattuna sun toiseen lanne viholliseen. Nyt siellä on aloitettu tuolla tierille, joten vähän ehkä forfeitataan tai erilainen siinä mielessä. Mutta se on yleisesti aika väärä käsite, että jos se olisi todella huono leinaa. Ehkä siinä voi ajatella, että Ginia vastaa niin tunnin akuuttia tarvitaan, kyllä. Että niin voi alkaa stackkää sitä tiaria vähän aikaisemmin. Että niin kuin... Kyllä. Midissä nähdään Catfish prokkaa elektrokuten taas. Prokkassa jo aikaisemmin heti niin kuin level 1. Hyvin yleinen tapa LP:llä, että niin kuin level 1 tupla vetetään vastustajan päälle, heitään 2 autoa ja blinkataan takaisin. Et ihan vain saadaan elektrokuten prokki. Et LP lanella kyllä melkein elää sillä, että se niin kuin menee koko ajan prokkaamaan sitä tai niin kuin elektrokuteen vastustajaa. Kyllä, ja tää niinku... Niin kauan kuin Thorne niin kuin kunnioittaa tota LeBlancia, niin silloin tää on mun mielestä ihan niin kuin pelattavissa tällainen. Thorne on niin, mikä se sanoo, jääräpäinen ton Lethal Tempon kanssa. Tää on niin tällainen, millä mä olisin halunnut nähdä sen healing vaihtoehdon. Joo, pumperi tulee sinne pikin selkään, siellä saadaan aika hyvin ajoitettu sieli pikiltä, mutta se ei riitä siellä. Karhulla on haukku valmiina ja haetaan siellä se kissakala topista. Joo. Renekton niin. Tosiaan se tosi hyvä tohon Tamkentsiin, että Empower W tosiaan tuhoaa sen koko sieltin kerralla, että niinku se täytyy aika paljon respektää, että siinä on toki vaan 3 sekunnin cooldowni. No jatketaan, kun botlanin känki ohi. Joo, sanottiin siitä, että siellä helposti voidaan overextendaa tällä lanella, sitä siellä harjoitellaan parhaillaan. Jubilil tappo Ruusupurkissa tuplaa TP:t, kun tulee öyhdykseltä paikalle, ja niin tulee myös toisella puolelta, siellä kaatuilee 2, 3, 4 championia, ja sitten on Thorne siitä pääsee pois, ja vielä uidaan, kun turtialle pikiltä tupla knockappi, mutta oikein tiiä, onko sitä hirveän hyvä. Panu siellä toiseen suuntaan, päätä, että mä intaan kovempaa kuin sä, mutta siinä lähtee Jubeli samalla menolla. Pikki vähän ikävässä paikassa ja siitä paiskasta kissakala takas maan pinnalle ja pumperi ottaa toisen haakun kissakalossa tähän peliin. 4-3 taisi mennä. TP:t saman tien bottomiin, että lähdetään jo ennen 5 minuuttia vetää Fiestain botlane. Joo, tää oli kyllä 4 TP:tä bottia 4 minuutin kohdalla. Tää on... Antakaa botlanerille leinata välillä 2 vastaan 2. Äskeinen peli näytti kivalta. Joo, ehkä mä oon nyt hiljaa PTSD, että tältä kaudella pitäisi olla Aalin osalta suoritettu. Siltä lanelta ainakin. Ehkä siltä lanelta, mutta... Siinä on muuten Hexplash-dress. Onko se kovin? Joo. Tää on aika mielenkiintoinen. Itse en oo ihan kertaa ainakaan nähnyt. Yleensä sä haluat ottaa bisketit ja tota... Noin. Sen, mikä on se vasemmalla ala. Se, mikä antaa summoner spell cooldown haste. Joka tapauksessa tää on aika mielenkiintoinen kyllä mun mielestä. En muista tota ihan hirveen usein nähnyt dressillä. Kun sulla kuitenkin sä et voi huukkia sen aikana mitenkään bufferata. Se ei toimi samalla tavalla kuin vaikka Leonan tai Alistarin tai ton Amumun tai näiden kanssa, että sä... Tai Blitzcrank on aika yleinen Hexfasin käyttäjä. Että sä niin kun pystyt saman tien sen jälkeen ja käytännössä instana heittämään sen sun CS. Nyt siellä Catfish ja Thorne ottaa aika rehtiä treidiä. Flashy sinne turtialle. Loppujen lopuksi siitä Thorne kuitenkin selviää pois. Siellä käydään Metal Warfareia tällä samaan aikaan myös. Juu. Siellä tehtiin semmonen ehkä vähän samaa sarjaa kuin se Thorne oma plässi viime pelissä. No joo. Niin, pitää antaa, niin pitää välillä myös ottaa. Joo. Kyllä se homma näin on.
Tässä sen early pepekailun sijaan, mitä tuolla botissa nähtiin, niin, tai lisäksi ei ole oikeastaan nähty hirveästi, että se yksi toppigänkki, mikä oli onnistunut bumperilta, mutta muuta aika rauhallista peliä ollaan tähän mennessä joo koettu. Esimerkiksi Dragonikin siellä on spawnailu, mutta äskeisessä pelissä nähtiin, että se ei ole mikään hirveän korkea prio kummallekaan joukkueelle. Nyt siellä kuitenkin sitten heti kun sanotaan, niin siellä niin Erkkin kalakerro siellä käy vähän kattelemassa sitä tilannetta siellä Dragonierillä. Kyllä täällä taitaa enemmän olla Skutlen niin kuin ottoa tällä hetkellä. Joo. Niin ainakin vähän katsotaan sitä niin kuin reaktioa, että jos sinne mennään Dragonille, niin miten öyötysgaming siihen reagoi. Ja kyllä siihen reagoitiin silleen välittömästi tultiin kysymään. Bumperi mutta tulee yli seinästä. Ja tätä ei oo spotattu muuta. Joo, tätä ei kyllä niinku tappaja 99 ei sitä tosta nää. Ja Marjokaan ei kyllä taida nähdä kun halaa tuota seinää, et niinku tässä niinku bumper voi ihan oikeesti soloa se sama aikaa toki botta, missä nyt Roosburg on semmosessa tilanteessa, tosta ei kyllä karku enää pääse. Joo. Siinä Roosburg olisi vähän toivonut joku muu kuin tota Marjo tai Juveli tän tapon ottais. No siellä tähän yritti tappaja 99 jos olisi saanut sen lähtitienen turretshottia, mutta lopulta se menee Talonille. Torne siinä aika hyvää tradeitsa saanut Catfishin kanssa, ja tästä kyllä... Okei, kuka muistuttaisi Erkin kalakerhon midlanerille, että nää lanet ei pitäisi ihan mennä näin? Se pitäisi olla LeBlancilla niinku killpressori tossa lanella, jos jommalla kummalla. Okei, siellä on Nunquiveri jo Tornella, mutta siitä huolimatta se jännä. Joo, on pikkasen niinku itemissä ylhäällä kyllä. Mm. Mut se ei kyllä niinku näin paljon pitäis tossa näkyä kuitenkaan. Ja siellä heti kommentoidaan, että tän takia ajetaan letautempaa. Ei oteta sitä nössöflittiä, että ajetaan rehdisti lepläkympään naamalla, niin todetaan vaan, että se on rehti tilanne ottaa suoraan all-in ja tappo. Joo, pahoittelut Thorne, olette aivan oikeassa tässä tilanteessa, kyllä se on lethal tempo. Nyt siellä voi tappaa 99 vähän ikävässä paikassa, Thornella ei ole avustusta välittömästi selän takana. Tästä kuitenkin hypätään sisään ja panumieltä tulee sinne flash. Zenith Blade perään, mutta Zenith Blade missaa sieltä, no niin. Simo on ihan serverillä ja Roosburg siitä kollektaakin. Last Hitin topissa Heku muuta aika luovina Marion kanssa ottaa rehtiä, saako tästä? Saa vielä yhden tapon takaisinpäin. Toki talon saa shutdownin, mutta silti kyllä se, että niinku sai tosta vielä talon, niin on otettua, niin on kyllä ihan hyvä. Nyt sitten tässä lähdetään vähän catfishia jahtaamaan. Se voi olla vähän raffia kyllä, kun kuitenkin puhutaan LP:stä, että sen niinku johtaminen joo alas on vähän vaikeeta. Mutta eihän kyllä mitään voi oikein tässä niinku tehdä, mutta kun katsoo vierestä, kun bumper ottaa tästä. Ei no luultavasti damage riitä kyllä bumperiin. Ei kyllä catfishille riitä. Toinen hihna siellä on kiinni, mutta karhu toteaa, että ei tällä kertaa panumies sen sijaan vähän ikävässä paikassa. Sieltä kohta loppuu. No nyt saa prokattua tuon Aftershockin vastaan, pääsee tuosta tilanteesta, no ei pääse pois, bumperi kuitenkin kääntää ja siellä korkean paikan, teki muuten ui paikalle, bumperi käy aika lovina siinä, Catfish ei pääse tuosta seinästä yli, joten joudutaan odottelemaan sen kanssa ja lopulta tällä menee jälleen kerran öhdykselle tää topside. Tästä tulee muuten Tokens ultia, lähdetään varmaan hakemaan, mutta ei saada. Ei vaan saada. Ei vaan flashia, niin ei tohon enää kyllä pääse. Että kyllä se korki vaan elää. Ja bumperikin pääsi siitä pois. Heku kiittää ja kumartaa ja ottaa sieltä toista veiviä jo. Soul nyt on ilman mitään kontestia ja Blade sieltä nyt ainakin sai. Saikohan jopa kaksi. No ei saanut ihan vielä toi kolmatta Bladea, mutta se taitaa kyllä miljoonaa tästä tippua. Joo. Nyt siinä muuten botti on tulossa TP-tornelta, täällä on myös Marjo paikalla. Ulti on käytetty Talonilta. Vähän kyllä ikävässä paikassa torni tässä on siinä. Lähdetään nimittäin toisella puolelta hakemaan tappaja 99 kiinni, siinä saa panukin stunnin. Ja lopulta Jubel joutuu flashaan yli, Zenith Blade kuitenkin seuraa loppuun ja torni siitä. Lopulta saa tapon verhot avattu. Saadaanko siellä kaksi osumaa Marjoa, kolmas ei aivan osu. Viimeinen osuu, mutta sen verran paljon helttiä Talonilla, että siihen ei kaatu. Vielä siellä yrittää Leona vähän sen kalastella, mutta ei tällä Rano jää itse sitten kalakoukun päähän. Ja taitaa olla sen verran kova kalakerhon kyllä viehe, että siihen Leona kaatuu. Mario yrittää tästä vielä ottaa Roosburgia, ei ole yhtään manaa muuta talon, anteeksi Ginillä. Neljäs shotti tulee, eikä saa tarpeeksi nopeasti ladattua Mariolle siitä doublet ja vähän overcommitti sieltä tulee Öhtys Gamingin botlanelta.
Sama aika muuten topissa nähdään rehtiä, hekuja pikin väliä. Punterilta löytyy, ei löydy ultia, pudotetaan vaan heraldi tohon ja ajetaan kissakala pois tuolta turretin alta. No lähdetään juoksemaan vähän pikiä kiinni. Saadaan se ensimmäinen tunni alas. Pikin tuplaveen kanssa odottaa, nyt se tulee TP mulle Catfishiltä kanssa paikalle. Turretti on siitä kaatunut samaan aikaan, mutta ihan vaan puretaan tietysti. Catfish hyppää sinne sisään, mutta aika paljon tekee damagea takaspäin. Bumperi ja Heku. Piki kaatuu saman tien tähän ja sieltä hakee Heku myös Catfishin pois. Mario on tähän saapunut paikalle. Samalla myös Jubel ja sieltä muuten Bumperi kaatu tämän fightin alapuolelta ja siihen joo, kaatuu Jubel myös lopulta Heku. Huhhuh. Sieltä oltiin raamattu nyt sitä vastaan sitten, että Esre oli sitten tullut sen verran toppiin käymään, että sai siitä otettua sitten Volibearin itselleen alas. Mutta nyt sitten joudutaan burnaamaan teleportti bottomiin, ettei Korki sieltä saa tornia ilmaiseksi ja kolmea pleittiä. Joo. On kyllä aika mielenkiintoista rehdit siihen väliin. Toinen dragoni on spawnaamassa kohta, se on Ocean Man tällä erää. Joten ei nähdä Mountain tai Ocean siellä tässä pelissä. Vähän siihen malliin Erkin kalakerho kattelee tonne, tätä ei haluaisi antaa ilmaiseksi ainakaan öyhötykselle. Päätellen siitä millä nopeudella tällä hetkellä toi korkki pyyhältää tonne Midlaneen kohti, niin taitaa kyllä silti package löytyä, että voi mennä vähän vaikeeksi haastaa ja sieltähän se löytyy. Kyllä. Tää on niin sanotusti synkassa tohon dragoniin, josta torne erinomaisesti nauttii ja useinkin on chatissa nähty kommentoiva, jos siellä ei ole paketti synkassa. Hyvä muuten Ezreal ulti vähän siinä härässä ja ruusupurkki ja Hekuun saa. Kuitenkin se Fleetin kanssa Gini ihan kohtuu hyvin hiilaa. Ei usko tähän Erkin kalakerhoon mennä, koska ei ole tietoa missä se Korki on sen pakan kanssa. Nyt sille jää Mario kiinni. Hyvät CC-kombot panumieheltä tähän löytyy ja Hekulta stunni saadaan alas, mutta on Mario ehtinyt jo sukeltaa pois. Mutta Simo häyhäyttää siitä ekalle stitiin ja torneelta iso pakka. Sulattaa kyllä Jubeli tappaja 99 tästä pois Sereniltä. Piki on muuten turtialla. Jaa, sieltä löytyis Volibear ulti, mutta ei lähetä nytten hakemaan. Wolfit on tärkeämpi. Wolfit on tärkeämpi. Ehkä nyt kun siellä LP kanssa, niin nyt sitten voidaan harkittaa. Ja Tornekin kiertää sinne ja toisen turtialta sitten haetaan se piki vaan alas. Catfish tästä kuitenkin pääsee pois tilanteesta. Hyppää vielä, jos sieltä saisi vähän pokkin damagea, mutta ei. Ei kummiskaan. Joo. Se oli Dragoni ja muutama tappo jälleen kerran. Kyllä toi pakkakin on ihan hyvä näköjä siinä synkassa pitää, koska se tekee aika hitokseen damagea, jos näitä fighteja hoitaa. Kuitenkin Thorne on nyt vähän ylhäällä tuolla. Jubeli kanssa saapuu paikalle. Mario tästä kuitenkin kaatuu. Ja panumies taitaa itse asiassa maksaa tästä omalla hengellään. Näin. Immortal Shield voi prokattu torneilta, jos Jubeli tonne lähtisi seuraamaan. No ei, ei ehkä kannata tällä kertaa lähteä sitä reittiä hakemaan. Sen verran ja fiilat on korki 805. Ja paljon on kyllä kultaakin. Pari tonnia olisi tuolla kaupan puolella odottamassa. Korkilla tällä hetkellä kyllä suhteellisen rahakas tilanne, kun siellä on 8,3K rahaa ja LPL on 4,2. Siellä ollaan niinku tupla rahoissa vastustajan minin nähden. Tappaja 99 vähän kalastelee siinä, jos tota sais. Shutdown ja pois Korkin taskusta, mutta ei tällä erää. Bumperi on kyllä asunut tuossa kanakämpillä. Mihun kanat on ollut hänen tässä pelissä. Ainakin kun talon kerta kuoli siellä jahdatessaan Korkia. Siitä saatiin kyllä Leona, mutta ei se taida olla vertti. Nyt sitten lähdetään kuitenkin Ginia hakemaan, kun Gini näkyy kartalla. Hyvin nopea exhausti siihen. Mario tähän putoo kyllä aika hyvin nopeasti. Ja sieltä muuten Simo hän on serverillä. Yksi ländää, toinen osuu muuten tohon, toinen osuu tohon, mikä se on? Klooni antoi henkensä, mutta neljäskin osuu siinä. Ois päässyt kävelemään pois, oli pakko jäädä näyttämään, että mä voin juketa nää, no ei tällä kertaa. Nyt sen ruusburkki on vähän ikävässä paikassa, tappaa ysys, aivan huukki ländää. Ja pääsee pois Jini jälleen kerran tosta kuoleman kielen päästä. Ja nyt sieltä se bottom turretti sitten lentää ja saadaan noin viimeinenkin outer turretti ulos. Että ei tarvi sitten enää siellä miettiä sitäkään. Sieltä se kolahti. Nyt sitten
Kellossa on vasta 16,5 minuuttia, vajaa 17, ja silti tässä on jo 33 tappoa, että tässäkin on oltu tämmöisessä ihan hyvässä, niin kuin vähän vajaa kahden tapon minuuttivauhdissa kyllä tässä pelissä. Kyllä ihan kohtuullinen tahti on ollut. Ja tää tahti ei varmaan ihan hirveästi tule laantumaan, vähän siltä näyttää nää posture tässä midissä. Siellä Catfish lähtee hakemasta poukkidamakea, mutta tuohon minun wavein läpi ei oikein LeBlanckikaan sieltä, no varsinkaan Leonaa tuu räjäyttämään. Umbri muuten löytää Marion tosta, ei saada ihan tuplaveita kiinni Giniltä siihen, ja nyt mennään sinne turretialle, mutta turretti on disablattu. Mario pääsee kun pääseekin tuolta pois, jubeli kääntää tämän ympäri, siinä putoaa kyllä aika nopealla tahdilla loppujen lopuksi vuolikarhu alas, ja siitä ottaa sitten, no hei kun löytää sieltä kloonin näköjään puskasta, niin siinä sen kummosempaa. Joo, siinä ei tota korki ollut ollenkaan paikalla, ja niin toi Hekuki pääsi vasta tonne vähän myöhässä. Mario. Se korki, no, niin. Näin. Niin. Joo. Näin. Mm. Ei siihen mitään lisättävää. Kuu auto. Mm. No tosiaan siinä oli ihan hyvä pikki sen takia siihen bumperiin, että toi, siinä ei ollut suurin osa oikeasta paikalla ollenkaan, niin sitä niinku tiedet, niin toi ohjetta on sitä semmoinen, niin ei tarvi, ei korki, viitattu korkeja ongelma ja se saa teamfightissa. Myönnettäköön, että Dragonin on puoli minuuttia ja korki tällä hetkellä backää, niin musta tuntuu, että tässä on tämmönen niinku mahdollisuus, että korki tulee löytyä tuolla Dragonin suunnalta aika pian. Joo. 905 korkeja. Ainakin päätellen tuosta movespeedistä, millä korki liikkuu sinne tällä hetkellä, niin siellä saattaa olla jotain avustettua niinku siellä niin toi korkin rofulkopterin alapuolella. Joo. Siellähän se näytti. Red buffikin korkille annettu, jos tässä otetaan, no, tappajusjusin jääkö tässä kiinni, tähän ei vielä pakkakea käytetä. Sieltä avataan verhot ja siihen putoaa loppujen lopulta. Tressi, Catfish joo tuottamaan irti, mutta pakkakea aika miehisesti käytetään tuonne backlinelle. Ja viso on kyllä davake, mitä pakkake tekee, siitä äkkiä putoaa kolme. Sieltä kuitenkin päättää ruusupurkki, että mä oon se pentamies tässä joukkueessa, et sinä, ja käy hakemassa siellä. Sitten pari tappaa ja tää on full house, tornet yli, tota ruusupurkit, ja meillä taitaa olla tota, taitaa joo. Taitaa olla FF. 19 minuutin FF taisi olla, että no, joo. Sinällään ihan ymmärrettävä, korki on 12.07. Toi pelkkä korkin pakkake tässä kohtaa oli sellainen tekijä, joka vaan niinku yksinkertaisesti deletoi koko tiimin, niin joo, ei siihen ihan elä hirveästi mitään luultavasti on voitu tehdä, että tota tästä tämäkin päästään tänne kattelemaan vähän tätä tilannetta, niin kyllähän siellä tosiaan on FF tullut läpi, että joo, siellä tämäkin grafin tässä ehdin avata, niin 20 tonnia tornen korkilla damagea. Pelissä seuraava Mario 13 tonnia tuolla Talonilla. Ja heidän joukkueesta toinen, niin ruusupurkki 9 tonnia. Siellä on tuplattu oman joukkueen seuraavan kärryn damage. Huhhuh. Kyllä se taidettiin löytää se syy, miksi se korki on yleensä bännättynä, mutta toivottavasti täällä ei ole yhtään Winter Showdown-henkilöitä katsomassa, koska ei sit korki tarvii bännätä meitä vastaan. Ei. Joo. Siinä oli tota suhteellisen hyvä näytös ÖG:ltä, että tota ei tultu ottaa 2-0 turpaa tällä kertaa. Ei. Ei tultu todellakaan. Todellakin vähän ehkä paremmin valmistautuneena. Ja haluttiin sitten niin kuin näyttää, että kyllä tällaisia videopelejä osataan silti pelata. Että niin kuin, tämä oli vaan annettu vähän siimaa, että saadaan vähän helpompi playoffs ykkösviikko. Joo, se nyt on tota Öyhötys Gaming siirtyy tonne seuraavalle Winners Bracketiin, ja sieltä tulee tota seuraavaan peliin vastaan sitten toinen kotimainen paremmat makkaraperunapelin voittaja. Joo, se peli on tota maanantaina 7:00, ja se ei tai meillä olla striimipelinä, mutta kuitenkin ihan mielenkiintoinen niin matsikin siellä on luvassa joka tapauksessa. Onko se toi kiittikaudesta Lamu sitten, joka meillä on silloin striimissä vai? Joo, sama aika on, niin kiitti kaudesta olla mun mielestä striimipelinä. Joo. Ja muutenkin tämän viikon striimipelit, niin siellä tosiaan
sunnuntaina vastaan on sitten seuraava virallinen. Tässä jostain sattuneesta syystä toi lauantai on semmoinen, että silloin ei ole kuulemma joku pikkuturnaus World, sit silloin saattaa olla niiden finaali Joo, mahdollisesti. ja tässä on On muutenkin jo tullut tämmöistä vähän muutakin, jos on tuota vähän yleistä lukenut, niin, niin tuossa huomennakin on tuolla vähän huo. näin Tampereella. Niin toi täällä Rotvallin reunan valtakunnassa on tota, toi muutakin ohjelmaa, niin sinne late gameen voi myös mennä. Niin se on Joo. myös osa syy siihen, että minkä takia tuota TRM-kabaa ei striimata, että silloin siellä on aika paljon tuota tekijäporukkaa kiinni siellä. Niin toi meet and greetissä ja sitten tota lauantaina ei ole yhtään peliä, että silloin annetaan täysin huomio Worldsien finaalille. Ei Joo. lähdetä senkaan kilpailemaan. Ja sitten sunnuntaina onkin sitten vähän useampaa peliä ja niistä tosiaan tota Sikki vastaan Robloxia ei myöskään taideta striimata, kun se alkaa vaan tunti ton kiittikaudesta Lamun jälkeen. Niin siis sunnuntaina on Ei kun niin toisin sunnuntaina joo. Kovekinos Sonssi 8:00. Ali on ihan maanantaissa mun sunnuntaissa. Maanantaina on sitten se kiittikaudesta Lamu, se on 7:00 alkaa. Ja vielä yksi striimipeli saadaan tälle viikolle tiistaina. Kello 9 on Monke vastaan OGS. Joo. Elikkä, niin ja siellä chatissa meidän kahuutismestari, eli Takeshi, on sen sitten julistaa, että sunnuntaina saadaan tuossa Sinkovekinos Sons of Robo matsiin yhteydessä, niin Joo, niin silloin sitten. aloitetaan sitten AKL. Tota, voi levittää kaikille sanaa, että AKL alkaa sunnuntaina. Kaikki varmasti ymmärtää, mistä puhutaan. Kyllä, ehdottomasti. Ei semmoista. Mä oon kuullut huhua, että joku on yrittänyt jotain AKL:ää, joka niin on joku videopeli nimeltä CSGO siinä pelattavissa, Joo, mut siis tää on se tota, se on tunnetumpi joku tämmönen AKL. copyright infringementti on ollut Joo. siinä tosiaan, että tota, me ollaan koettu vähän niinku saada sitä niinku selvitelty, että mikä tässä on niinku tää homman juttu, varsinkin kun se on niinku osa kerhostakin siinä mukana, mutta tota, ainakin tällä hetkellä tota AKL tosiaan tarkoittaa vaan akateemista kahuutesta liikaa, että Kyllä. kynäriä saadaan pelata sitten tuossa niinku keväämmällä kyllä. Joo, sinne saatiin puskea tuossa, on sitä syksy ihan puhtaasti AKL nimissä, niin on tota kahuutisliigaa. Joo. Joo, me varmaan tältä osin aletaan olla käsitelty. Ihan näet, jos mä olisin sitten toisen pelin ainakin hoitti öyhytys, että Joo. siitä seuraavalle viikolle heidän tulevalle vastukselle ajatusta. Jees. Eli me kiitetään täältä sitten tältä erää. Ja mulla tota on tässä tää niin kuin mun tää meidän kaunis näkymä Discordista niin toi hajoo, jos mä alan kattelee tota Discordin tekstikanavia, että niin toi, mutta ainakin muistelisin, että meidän sponsorit oli GoFore, niin toi Futurise ja Tekki, että pystytkö konfirmaamaan, että olivat kyllä, ja nämä. Oli Futurise ja GoFore Teknikon akateemiset, niin sponsorit tälle season 3. Joo, kiitokset, suuret kiitokset heille ja kiitokset pelaajille, että saapuivat tai antoivat meidän, eivät niin toi, tai antoivat meidän luvan heidän pelinsä tässä striimata, että ei tullut paha mieli. Ja kiitokset meidän ihanille katsojille, jotka täällä aina luo tunnelmaa. Kyllä. Kiitokset toisillemme ja sille. Kiitokset, kiitokset. Ja erityisesti tervetuloa sitten tuossa huomenna iltapäivästä käsittääkseni 5:stä eteenpäin on porukkaa Paarankafe Late Gameillä. Että sinne päin pääsette seuraamaan AL-henkilöstön toimintaa live-etkojen parissa ja tapaamaan toisianne ja AL-toimikuntaa myös jonkun verran. Että joo. Voisin ne lauantainakin varmaan mennä olettaisiin ainakin, että Worldsin finaaleita saadaan siellä silloinkin katsella. Kyllä, jos ette ole sinne AL:n virallisen tapahtumaan silloin, mutta joo. Niin ehdottomasti kannattaneet siellä late gameissä päin sitten pyörä, jos näin ei ole päässyt käymään. Jees. Se on varmaan sitten sillä selvä. Me jatketaan silloin ja sunnuntaihin asti. Moi moi! Moi moi!